Pitäjä kerran kertoi, että on olemassa sellaisiakin paikkoja nimeltä Madonreikä. Sieltä pääsee sekunnissa paikasta toiseen. Älä yritä. On. Meilläkin on täällä sellainen. Että missä? Tuolla. Mä voin vaikka näyttää jossain kohtaa. Mutta niin opettaja sanoi, että niitä on hyvin harvassa paikkaa, ne on hyvin harvinaisia. Ja yhteen Madonreikään voi kestää. Ja jos se normaali matka kestää vaikka 1 000 000 vuotta, niin Madonreikasta pääsee sekunnissa, niin kuin mä sanoin jo. Tulkaa, mä voin näyttää. Tässä se on! Toi ole se, vaan se on perunakellari. Ei mikä tahansa perunakellari. Siellä on Madonreikä ja se on avoinna tiettyinä aikoina. Aamu 10 ilta 7. Mä menen ensin. Mä menen perään ja nähdään sitten toisessa päässä. Moikka! On pakko varmaan kokeilla. Mähän sanoin, tästä Madonreiästä pääsee ihan minne haluaa. Niin näkyy. Pakko uskoa. Paussoiko ne tulimme Kolumbiaan? Mennään takaisin Nikkarin kadulle. Seuratkaa minua. Minä tulen perässä. Sattui. Ai, niin sattuikin. Madonreikä sulkeutui. Voi harmi. Niinpä. Lähdetään ostamaan R:lle jätski. Joo. Brrr.